sävelhuiston liittyjen luo. Olavi Virta, elokuva Suomen kaikkien aikojen suosituimmasta laulajasta. Taas onnen aika tuo. Kyllä se mullekin oli ehkä tietynlainen musiikillinen esikuva. Itse olen laulanut Olavi Virran biisejä joskus nuorempana. Mutta mä en tiedä, kuinka moni on voinut välttyäkään Olavi Virran musiikilta, että miten paljon se ehkä nuoremmalle sukupolvelle on vähän niin kuin, ettei välttämättä tiedä, kuka Olavi Virta on, mutta ehkä se sitten tämän elokuvan myötä vähän avartuu sinnekin suuntaan, ja varsinkin musiikki. Mä omistan gramofonin, ja sitten mulla on muutamia savikiekkoja, ja siellä on Olaviakin seassa, ja kyllä se on semmoinen, niin kuin, että kun pienestä lähtien sitä on kuitenkin kuullut, ei ole ehkä jossain vaiheessa vielä tiennyt, että kuka on kyseessä, mutta myöhemmin on valjennut, niin se jotenkin se ääni on niin tunnistettava, että se niin kuin vie välittömästi huomion. Kyllähän on ainutlaatuinen luonnon ääni, todella upea luonnon ääni, joka hän myöskin koulutti sitä paljon ja opiskeli, mutta siinä oli kaksi asiaa, se niin kuin selkeä luonnon ääni, joka tänä päivänä on vielä tunnistettava. Ja jos järjestetään laulukilpailu, niin tosiaan verrataan, että kuka pääsee lähimmäs Olavi Virtaan. Ja toinen asia on se, että hän oli siinä ajassa ihan erityyppinen viihdyttäjä. Rautavaarat, Helismaat, Esa Pakariset, ne oli juurevia, vähän tämmöisiä, sanoisiko jalat maassa olevia iltamahahmoja. Niin Olavi halusi olla tämmöinen amerikkalainen entertainer. Että hän toi semmoista niin kuin jenkkifiilistä ja ulkoisessa olemuksessaan jo Amerikan raudat ja smokit ja systeemit. Ja hän myöskin nuoruudessa lauloi paljon jatsia. Että hänen pohja oli niin kuin ihan erityyppinen. Mutta kyllä se huikeeta on, että tuossa takavuosina Yle teki kyselyn, että Suomen kaikkien aikojen suurin iskelmä, niin edelleen 30 vuotta laulaja kuoleman jälkeen se oli Olavi Virta ja Hopeinen kuu. Ja sitten on ollut kiinnostavaa tämänkin leffan puitteissa, kun me on ennakkonäytöksissä näytetty niin, että on ollut aika nuorta yleisöä. Ja kun ne on mennyt katsoa elokuvaa, ne on sanonut, että he ei tunne yhtä Olavi Virran biisiä. Ja kun ne on tullut ulos, ne on sanonut, että voi hitto, mä tunsin ne kaikki. Osasi suurimman osan sanatkin. Että kyllä se meidän vaan perimässä ja tuollaisessa kollektiivisessa muistissa on. Mutta myös niin kuin tarinana tämä on mun mielestä semmoinen, mikä nämäkin henkilöt on ollut nuoria. Mm. Ja kuitenkin se rakkaustarinakin, mikä tässä on, niin kuin, että se on hyvin, hyvin vetävä niin kuin story. Ihan tavallaan niin leffakamaa kuin voi vaan olla, että ryysystä rikkauksiin ja tavallaan sitten menetetään kaikki ja näin. Mutta se tietenkin, mikä isommalle sukupolvelle niin kuin edustaa just tämä musiikki tietysti, mikä varmaan tuo ihmisiä niin kuin ja vie niin kuin muistoihin. Ehkä se sukupolvi, joka on elänyt tuona aikana, niin ehkä se on jo sitten vähän jo edesmennyttä ja näin, mutta ehkä niin kuin tarinana, niin tämä saattaisi myös, niin kuin, mä ainakin uskon, että voi vetoa ihan kehen tahansa. No kyllähän tuommoiset elämäntarinat, niin kuin ne on aina kiinnostanut mua, ja varsinkin kun siihen liittyy vielä musiikki, niin se on itselle rakas lempilaji. Mutta onhan se niin, että kaikki näitä mun leffoja yhdistää suomalaisuus, että ne on aika suomalaisia nämä, jos ajattelee, että siellä on ketjussa Sibelius ja Rautavaara ja Irvin ja nyt Olavi Virta. Ja Olavi Virran tarinahan on ihan niin kuin kirjoitettu leffaksi niin kuin draaman kaari, että se on niin kuin ryysyistä rikkauteen, köyhyydestä huipulle ja mies saavuttaa kaiken, mitä voi sillä alalla. Ja sitten menettää kaiken lopuksi, paitsi ainutlaatuisen äänensä, että mä luulen, että siitä aiheesta Hollywood-käsikirjoittajatkin olisi innostunut, että se on valmis story. Mikä sun lähtökohta oli, kun sä lähdit tekemään tätä elokuvaa? Mistä sä halusit tarrata kiinni erityisesti Virran tarinassa? No mä itse asiassa pohjatyötä tuli tehneeksi 20 vuotta, koska idea tuli 98, kun me kuvattiin elokuvaa Kulkuri ja Joutsen, jossa myöskin Olavi Virta on muutamassa kohtauksessa, ja siitä asti on materiaalia kerännyt. Mä oon kuullut paljon tarinoita aikalaisilta, keikkakavereilta, hänen vanhoilta soittajilta, hänen kolmelta tyttäreltään keräsin ja sain materiaalia. Ja sitten joudut suodattamaan sieltä niin kuin paljon pois ja pohtimaan, että mikä on urbaanilegendaa, mikä on mitäkin. Että onko tämä totta, jos sä kuulet saman tarinan 10 kertaa ja niissä jokainen on vähän eri tavalla niin kuin kerrottu, niin silloin alkaa miettiä hetkinen, missähän se totuus siellä menee. Mutta suurin löytö mulle oli, että tästä tuli yllättäen love story. Eli koko elämän kestänyt rakkaustarina, kaikki ne ristiriitoineen ja tuskineen, murheineen ja eroineen, mutta kuitenkin tavallaan siellä lopun anteeksianto ja hyväksyntä, niin siitä nousi se iso teema tässä. Tietysti musiikki on tässä ihan keskeisessä roolissa.
Ja tärkeässä osassa myös tämä nyt taas ajankohtainen, kuten aina, aihe, eli siis julkisuuden tämä niin kuin monisyinen tällainen rooli. Kyllä, Olavi Virta oli eka suomalainen supertähti musiikin saralla. Leffapuolella niitä staroja oli ollut, Tauno Palot ja muu, mutta hän oli musiikin puolella eka suuri tähti. Ja hän oli ensimmäinen supertähti, jonka lehdistö ja media repi alas sieltä jalustalta. Ja hän joutui tavallaan sen, niin kuin, sen uhriksi, että se levisti ikään kuin ne ilkeät puheet ja niin kuin turpaan lyöti kuin kulon valkeaa. Että hän oli eka, joka joutui tämmöisen keltaisen lehdistön hampaisiin. Ja se oli myöskin kiinnostavaa, koska sen jälkeen se ei ollut mitenkään tavatonta, vaan siitä on tullut enemmän sääntö kuin poikkeus. Uskomatonta, että se on vihdoinkin ohi. Olen parhaillaan matkalla Lappeenrantaan, jossa luovutan varusteet ja sitten pitäisi pikapuolin päästä kotiin. Olen päättänyt, että me hommataan sinulle virallinen avioero, vaikka se onkin hankalaa. Mutta minä hoidan kaikki lakijärjestelyt ja kun asia on selvä, me mennään naimisiin. Minä adoptoin pikku Ilsen ja pidän siitä huolen kuin omastani. Älä ole huolissasi. Minulla on pää täynnä suunnitelmia. Tämäkin elokuva mun mielestä on, tämä on niin kuin, tai heidän on oikeastaan elämästä kyse, niin hieno niin kuin rakkaustarina, mikä niin kuin periaatteessa niin kuin säilyi niin kuin loppuun asti. Mm. Se rakkaus, että joku ymmärrys siinä on ollut niin kuin toisiaan kohtaan, joku vahvempi side. Irene on varmaan myöskin ollut ainoita henkilöitä, joka on oikeasti tuntenut Olavi Virran. Et moni niin kuin aikalaiset tai keikkakaveritkin on sanonut, että kukaan ei oikeastaan tuntenut Olavi Virtaa hirveän hyvin, että se oli, hänellä oli niin kuin monia erilaisia rooleja, että ehkä Irene on sitten niin kuin tiennyt sen sisimmän toivottavasti ainakin, mutta se mikä mun mielestä tässä on just tässä elokuvassa, että se rakkaus niin kuin säilyy kuitenkin loppuun asti, vaikka erinäisiä vaiheita he ovatkin käyneet läpi elämässä. Ja musta tuntuu, että niillä on niin kuin syntynyt sellainen, joku sellainen syvällinen taso, joka sitten erottaa niin kuin Irenen ja Olavin suhteen näistä muista suhteista. Että siinä on niin kuin, varmaan jotain sellaista niin kuin rauhaa ja yhteisymmärrystä sellaisella tasolla, mitä sitten ei niin kuin muiden kanssa syntynyt. Mä luulen, että siinä on, että miksi näin pitkään yhdessä on pysytty kuitenkin, niin se on varmaan se alkuperäinen sidos on ollut niin vahva ja sitten tavallaan toivoisi, että kun siihen on tullut tämä alkoholi, joka tavallaan sitten lähtee syömään sitä kaikkea, niin sitten se toivomus siitä, että saisi vielä niin kun, mahdollisuuden saada sen Olavin, jonka kanssa on halunnut rakentaa perheen ja kaiken niin tavallaan takaisin ja että on halunnut sillä luottamuksella niin kun, myöskin tuoda sitä mahdollisuutta ikään kuin hänelle niin kuin palata semmoiseen ruotuun, ja että se olisi mahdollista. Se on varmaan niin kuin tosi suuri toive ollut Irenelle. Mikä niin kuin ehkä Olavista itselle tuli niin kuin semmoinen, siinä on kaksi eri näkökulmaa, mutta hän on myös ollut aika herkkä taiteilija sitten, ja miten hän on sitten kuitenkin tuolla painanut menemään niin kuin vauhtisokeudessa ja näin, niin ehkä sitten se on aiheuttanut just tiettyjä lieveilmiöitä. Ja se paine tietenkin varmaan, että jatkuva niin kuin menestymisen ja menestymisen pakko ja se kaikki, että siitä sitten selviäminenkin. Ja varmaan kasaa käsittelemättömiä asioita ja traumaja. Ja tuossa on myös niin kuin voimakkaana taas jälleen kerran toi, että sodasta palanneet niin on jätetty aika sellainen, no kasaa nyt sen jälkeen itsestä tästä nyt sitten jotenkin. Ja että kyllä se varmaan on tuonut vaikutuksensa, kaikki se. No jos pääosan esittäjän nimi on Olavi Virta, että tarvitaan niin kuin älyttömän hyvä näyttelijä, karismaattinen kaveri, joka on musikaalinen ja taitava, ja mä itse en suostunut, niin oli pakko ottaa Lauri. Ei vaan ihan mahdoton jälkikäteen ajatella siihen rooliin ketään muuta kuin Lauri, kun tämä homma saatiin tehdyksi, että hän täyttää ne raamit, hänessä on se niin kuin esiintyjän karisma ja taika, joka tarttuu filmille. Hän niin kuin erottuu porukasta niin kuin elokuvassakin, heti huomaa, kuka on se stara ja näin poispäin. Ja sen kaltaisia niin kuin hänen ikäisiään miesnäyttelijöitä ei ole liikaa. Mm. Sanoisiko tämmöisiä vanhan ajan Hollywood- tai Suomi-filmi karismaattisia miehiä. Ja sen lisäksi vielä niin kuin ihan jumalattoman tarkka ja hyvä näyttelijä ja hiton kiva tyyppi. Et työnteko oli vielä todella miellyttävää. Et
jos siinä olisi joku muu, niin mulla olisi tuskan hikinyt koko aika otsalla. Näytelijöissä ja lauleissa on tosiaan tuo sama, että niin kuin tietyissä henkilöissä se on, sitä ei osaa välttämättä määritellä, että heti kun hän on huoneessa, niin huomio kiinnittyy häneen. Se on juuri näin, se on mielenkiintoista, ja niin Olavi Virrasta kerrottiin, kun hän käveli huoneeseen, niin hän varasti sen ilmatilan, ja semmoista kaveria etsittiin, ja luojan kiitos löydettiin. Mutta sen on myöskin todennut, että se on kiinnostava ilmiö, että tässä paljalla silmällä katsottuna kaunis nainen tai niin kuin komea mies, niin tuosta hänen löytyy. Mutta sitten kun kuvaat niitä, niin jostain syystä se karisma ei tule sieltä filmiltä läpi. Et joillakin sitä on ja joillakin ei, että se tulee vielä valkokankalta sitten välittyy sinne katsojalle, että et se on äärimmäisen tärkeä juttu. Hei! Hei! Nyt se on totta. Tanssikielto on virallisesti kumottu. Jumalauta, vihdoinkin! Pojat, me lähdetään kiertueelle! Lauri, sanoit tuossa aiemmin jo, että olit laulanut aiemmin Olavi Virran biisejä, niin mikä sun oma musiikkitausta on ja miten tämä niinku musiikillinen puoli tähän leffaan valmistautumisessa? No kyllä mulla on aika vahva, ehkä nuorena enemmän, ja itse asiassa mä oon valmistunutkin. Mä oon erikoistunut musiikkiteatterin, yhtään musikaalia en ole valmistumisen jälkeen tehnyt. Hetkinen, Pori 24 olit just. Mitä? Olit Pori 24 just. Totta joo, olin kyllä, joo. Mutta joo, siis musiikki on ollut tosi vahvana, mutta se valmistautuminen niin kuin tähän, että itse asiassa vaikka mun omaa ääntä ei kuule tässä elokuvassa, että tässä mennään Olavi Virran originaalilla äänellä, että sitä on hyvin mahdoton melkein lähteä kenenkään niin kuin imitoimaan tai tulkitsemaan, niin mutta yhtä lailla nämä biisit piti opetella ihan hengitystekniikkaa ja nyansseja myöten, että kyllä siihen kuului niin kuin siihen kuluu aika paljon aikaa, että kyllä niin kuin yritti mahdollisimman hyvin opetella. Että mua itseäni ehkä ärsyttää välillä, että kun jossain elokuvissa näkyy, että synkkaa jo ihan kohdallaan, että yritti pitää siitä kiinni, että se olisi mahdollisimman tarkkaa. Ja jokainen voi sitten katsoa sen lopputuloksen sieltä elokuvasta. Paljonko Suomessa on jäljellä sellaisia kuvauspaikkoja, jotka suoraan sopii tuollaiseen niin kuin tämän aikakauden kuvaukseen? Harvinaisen vähän. Meidän tuli tuhansia kilometrejä ajettua, kun me etsittiin ulkokuvauspaikkoja. Niin ihan pelkästään se tarpeeksi laaja, upea, kaunis peltomaisema, missä ei mene yhtään sähköjohtoa tai näy tuulimyllyä tai lautasantennia tai DNA-mastoa, niin se on uskomaton juttu, että niitä on yllättävän vähän. Samoin kaupunkikorttelit, kun ne joudutaan tyhjentämään autoista ja tuomaan omat autot tilalle, niin kyllä siellä aina jossain hankalassa paikassa on jotain nykyaikaisia logoja, jotka sitten onneksi pystyy peittämään tai digitaalisesti poistamaan, mutta ei sekään ihan ongelmatonta ole, kun on esimerkiksi ajoja ja kamera liikkuu ja noin poispäin, ja me tiedetään, että yhdessä kuvassa on sekunnissa 24 kuvaa, niin siinä on aina aika homma. Mä muistan, itse asiassa tuli tuossa mieleen, mä haastattelin sua vuonna 85 leffaa varten aikana, ja sä sanoit, että siinäkin erityisesti kaunis naispääsä esittää, niin, Malla Malmivaara. Aika samannäköinen. Aika samannäköinenkin oli, joo. Tosiaan siis sanoit silloin, että erityisesti puhelinkopin löytäminen on nykyään vaikeaa, niin mikä tämän leffan kohdalla oli se semmoinen yksi elementti, mikä on erityisen vaikea löytää? No se on muuten mielenkiintoinen ilmiö, jos tehdään Sibelius-elokuvaa tai täällä Pohjantähden alla, kun mennään 100 vuoden taakse, niin niitä asioita on vaalittu ja säilytty. On olemassa talonpoikaiskalusteita tai jugendsohvaa, mutta tässä esimerkiksi eihän missään ole jotain 60-luvun, 70-luvun kuttaperkkasohvaa enää. Tai tässä jouduttiin Jenkeistä tuottamaan tämä jumalattoman hieno tupla kaasuhella. Se puksutteli sieltä niin kuin monta viikkoa, kun se tuli 50-luvun kaasuhella, joka toimii, käy ja kukkuu. Et se oli semmoinen, mitä etsittiin kissojen ja koirien kanssa. Viimeinen kysymys. Mitä sä erityisesti toivot, että katsoja poimii ja saa mahdollisesti tästä elokuvasta? Kyllä mä odotan, että molemmat katsojat tykkäis. Kyllä mun haave on aina se, että
kun mä lähden tekemään eläneestä henkilöstä, niin kyllä tarkoitus on se, että kun ihminen lähtee sieltä, niin se tietää jotakin Olavi Virrasta sen jälkeen. Eikä niin, että napataan vaan se Olavi Virran nimi markkinointikäyttöön ja sitten tehdään itsekkäästi oma taideelokuva itseäni varten. Mun mielestä on tavallaan just tämä, mikä itselläni oli mielenkiintoista hypätä tähän, miten Malla sanoi, että tuohon aikakauteen. Se, että tämä on niin uskomaton tavallaan Olavi Virran niin kuin elämän tarina. Ja se, että siinä on hyvin paljon niin kuin samaistumispintoja, varmaan ihmisille löytyy, niin kuin, monen elämästä löytyy näitä asioita. Ja tietysti musiikki niin kuin vahvana. Ja sitten on mun mielestä myös hieno rakkaustarina, että tässä on monia elementtejä. Ja sitten se niin kuin kulttuurillinen meininki sillä, että mielettömiä äänityksiä, että koko bändi veivaa biisin niin kuin samanaikaisesti ja ja keikkakulttuuri ja se jotenkin sen ajan kulttuurillinen tarjonta ja niin kuin Laari sanoi, niin nämä niin kuin aiheet, mitä tässä niin kuin on, niin on hyvin tämän päivän asioita yhtä lailla. Että se perustuu tosiasioihin, ympärillä on tietysti paljon kirjoitettua draamaa, mutta mä luulen, että se mitä eniten tuossa haluaa kertoa on se, että me tässä ajassa, aina kun me katsotaan taaksepäin, me ajatellaan, että nämä niin kuin huikeat viihdyttäjät, kultakauden viihdyttäjät, ne on sellaisia vanhoja huruukkoja. Niin se oivallus tavallaan, että ne on ollut nuoria jätkiä, innokkaita ja intohimoisia ja rakastavia ja näin poispäin, niin tavallaan sen oivalluksen tuominen, että maailma ympärille muuttuu, mutta ei ihminen miksikään muutu. Ehkä onneksi tai sitten valitettavasti. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Taas olon muistan ja loisteen auringon. Taas niitty vihrein mun mielessäni on. Ei sinun luokses tieni. Eikö se tunnu katkeralta, kun kaiken maailman managerit raahaa sairasta miestä ympäri maata ihmisten töllisteltäväksi? Kaipaus vastaan sydämen ääneen, kun meni tiedän mä nyt taas niin yksin jääneen. Vähemmästäkin se vauhtisokeus iskee, kun joka huvipaikassa hurrataan ja taputellaan selkää ja työnnetään rahaa taskuun. Ilmanen viina virtaa ja naisia kaatuu kainalaan. Voi koskaan tällaista iltaa. Olavi Virta. Elokuvateattereissa 5. lokakuuta.